onko se voi tippua paljon tuonne pöytään siinä, sitä, niin näin. No tätä helpottaa sen, että kun tämä jää noin siististi, että me voimme tehdä se niin, että lasi putoaa tossa, sitten tjum. Niin tohon se käsä tulee. Sitten me voidaan jättää kamera tohon odottamaan, voidaan katsoa se kohta valmiiksi. Ja nyt tietysti paras olisi nyt, että meillä on sama etäisyys lattiaa ja lateen. Se on vähän huono, että jos me on nyt löydetty hyvä kohta lattiasta, mihin se tiluttaa. Vielä tehdä näin. Ja sitten... No. Antaa vetää. Meillä on täällä nyt. Istupa. Onko toi vähän proosallinen toi keittiötausta? On. Olisiko tää elokuva kauniimpi, jos siellä olisi jotain niinku... Me voitaisiin ehkä tehdä Juusolle vähän vähemmän, vaikka siis se ei ihan klappaa se äsken valon kanssa, niin vähän enemmän sivuvalo. Eiks niin? Kato mukiin, sitten ranteeseen. Pidäpä sitä ihan lasia siinä vähän aikaa. Jos noitte se. Ja sitten vedä itteespäin vähän se. Mitä mieltä sä Mika oot noista? Onko se noin heijastumatta siinä? Siellä näkyy ihan noin kinait. Tämähän voisi tosiaan. Ja nyt katse siihen lasiin. Niin. Lasin tohon reunaan. Tein nyt oikein pysty mennään. Ja kato, juonataan sen mukin ton puolimaisen reunaan. Joo. Ja sitten NYT nyt. Mitä näyttää? Jos meni kuitenkin skarppi katse. Ja NYT nyt. NYT nyt. No, mä sen pitäisi vielä. Se lähtö on. Lähtö on vielä huono. Onko se vähän myöhässä? Vai mikä siinä? Näin mä sanoisin, että se voisi lähteä niinku sen puoli sekuntia sen lasin perään. Sillä se on samaan aikaan toi skarppi, tai ensin skarppi alta pois ja sitten... Skarppaako se niinku mihin? Mä skarppaan Juusoon. Me joudutaan tää tekemään varmaan pari kertaa. Sirpale tulee lentelee niin mun jalkoihin. Ai niin paitsi, että ei sit se tulee kyllä niin menee rikki tonne, niin sirpale tulee niin. Okei, sitten kuvataan. Ensimmäinen otto. Valmista. Y, K, K. Ne valkoiset bokserit. Mä tiesin, että näistä käy niin. Mä jään näitä norikoreista istuja suoma. Mitä jos siellä olisi joku pyyhe tuolla? No niin, se tietysti. Kyllä. Aivan. Ja sit siinä pitäisi olla niinku joku sellainen, että se ei niinku roisku yli, mutta sitä nyt ei ole mahdollista, koska sit siinä pitäisi olla vielä joku tyyppi, joka pistää sen. Siis tuolla on tuommoinen tölkki. Niin, killoa. Se on lasinen. Ismo on suunnitellut mahdottoman kuvan. Ei joo. Tää onnistuu. 50 minuuttia. Paitsi Mika oli paikalla, kun tätä suunniteltiin. Mika on osa vastuusta. Sori. Valmista? Jep. Vähän ylöspäin. Y, K, K. No. Nyt kukaan ei saa koskea kameraa. Siitä hävii pisarat nyt, kun me otetaan se. Niin... Mistä? Lattiasta. No se lasi pitäisi olla... Niin joo, niin näköisiä laskit. Oli pisaroita vai? Joo. Kuva-alassa oli semmonen ehkä kymmenkunta pisaraa tossa. Ahaa. Posti. No niitä ei kyllä voi olla. Koska muuten se ei toimi. Nehän hävii niinku kuvasta sillä lailla. Samoin kyllä se pakko kiinnittää huomioon. Joo. Ei, uudestaan. Lattialla ei saa mennä pisaroita. Tuu
tupotaan sitä. Mutta niin kannattaa ottaa omina edellisillä paloina, eikö niin? Sitten silloin ne käyttäytyy. Vähän. Sitten tulee niinku hienomäkeä. Okei, ylöspäin. Vähän itseäspäin. Hyvä, vähän ylöspäin. Vähän alaspäin. Siinä. Saksa, hetkinen, nostuu sun keskisormen vähän ylemmäs. Ei kuolemmas. Saatko sä otetta kokonaan vähän alemmas? Ja sit etusormen vähän ylemmäs. Noin, jes. Vähän ylemmäs. Y, K, K. Ah! Melkein. Oliko tämä tuotekehittely ollut kohdalla? Joo, kyllä. Tästä aloitetaan se sarjatuotantokohteesta. Otetaan 10 kameraa riviin ja sitten jotain kiinalaisia. Miten uskon Tarkovskin tehneet lasistuntit? Miten IAT suoritti uusimmat lasitaidekuvansa? Okei, ja vähän itseesipäin ja vähän ylöspäin. Ja vähän poispäin. Ja vähän ylöspäin. Yes. Okei, onko valmista? Ja Y, K, K. Olisi hyvä. Täydellistä. Okei, nyt kukaan ei mene tonne alueelle eikä matto, koske tähän kameraan. Matto. Toinen lasi. Tai vaikka toi. Tippuuko sieltä mehun kanssa? Tippuu, okei. No sitten te voitte mennä itse pois. Mun varjo on tossa kuvassa. Aha, sieltä voi mennä pois, okei. Niina voi mennä. Ei, niin ei voi mennä pois. Takas. Just tavallaan paikassa kuin äsken. Tuonne on kyllä siis jotain pyyhkeitä heidän jaloilleen tai jotain. Joku vaate. Heitä voi mennä ilmeisesti tämän, mistä se pitää pudottaa? No se tuossa vaan niin. Ootakko? Ei se... Etteis Niinahan voi pudottaa sen periaatteessa. Niin voi. Joo. Siis vaikka se tippuu, niin eihän se niinku, eihän se viillä. Tossa vaiheessa. Ei. No niin. Sitten sinne päin. Tuonne pöytään päin. Joo. Pistetään lattia asti. Noin. Vähän sitten sinne Juusoon päin. Ja joo, siinä suunnilleen. Okei, eli siihen kohtaan Sonjalle lasi. Jos laitetaan sinne pyörimään. Niin jos... Onko se joku muu tiputtu? Eikö sä halua tiputtu? Tiputaan nyt. Eikö sä... No, sitä ei vielä laittaa pyörimään. Käytätkö sen oven kiinni? Ei, jos tiputaan sen siitä sun sormen yli. Helikopteri. Joo. Niin kuin... Että pyörähtää ympäri. Onko se oikea kohta? Tuolla, mitä on naru? Vähän ehkä sinne Juusoon päin. Siinä, hyvä. Se voisi osoittaa. Pöytään. Ei jos. Näyttää vaan. Okei, ollaanko valmiita? Okei. Ja, ole hyvä. Kiitos. Saa niinkö... Siis niit on tuolla, niit on siellä, okay. Niit on täällä. Okei, älkää mä katson tän nauhalta, että jos tää on niin kuin hyvä, niin sitten me ei tarvitse kuota enempää. Katso, sinun sydän. Jalan aluksi. On se kyllä aika hieno. Tää on kyllä törkeä hieno. Ei me tosta parempaa. Ekalla purkkiin. Yeah. Okei, hei kiitos. Tää onnistui täydellisesti. Nyt siivotaan noi, säästetään sirpaleet, isoimmat sirpaleet ainakin ja otetaan sitten seuraavaa kuvaa varten tuolla takaisin ja tehdään mehuläiskä siihen myös.